Mehän voidaan ottaa vaikka ikää järjestys sieltä, niin sillä lähdetään. Paula saa tuon ykköspaikan tuolta piikkipaikan järjestäjä. Joo, ja kannustusjoukot totta kai, sillä voi vaikuttaa suorituksena merkittävällä tavalla. Ja seuraavaksi laitetaan Harri ja Ari tuohon keskelle. Harri ja Ari keskelle, ja kaikki paikat ovat siis tasa-arvoisia, eli ihan oikein mitattuja. Ja Matit jää tähän etuun eteenpäin sitten. Matit jää tänne taakse. Kyseessä on siis Klapi-kilpailu 2016. Klapi-neuvos nimetään tänään. Aika on 12 minuuttia. Siinä olisi mottihalkoja ja ne pitää siis neljään osaan puolittaa kaikki tai neljään osaan halkaista. Ja mitä tasaisemmat halot, niin sen parempi. Muistakaa, että tyyli on myös merkittävä. Aloita! Elikkä nyt lähti! Annoin teille sekunnin plussaa tästä, kun oli itse vähän hidas huutamaan mikrofoniin. No, mitäs täältä näyttää? Otetaanko vähän aplodeja? No niin. Ja pikkusen kannustusta. Otetaanpa siellä nyt kannustusta kärkijoukolta. Ketkä on sitä mieltä, että Paula vetää parhaiten? Hyvä Paula! Hyvä Paula! Muilta kilpailijoilta menee muuten hirveästi energiaa, pitää kannustaa kaveria. Mitä? Ketkä on sitä mieltä, että Harri tekee parhaiten? Että Rauni on Matti! Tää on selvästi hajaantunut nää teidän kannustusjoukot on ympäriinsä. Kuka on sitä mieltä, että Yrjölän Ari voittaa tämän? Joo, Ari, sulla on selvästi ollut paljon asiakkaita, kaikki huutaa kilpaa. Mites Matti Mäkiaho? Hyvä Matti! 3 minuuttia kulunut aikaa. Jäljellä on 9 minuuttia. Kyllä täytyy sanoa, että kyllä tästä olympialaji voitaisiin tehdä, että ei näytä yhtään sen kevyemmältä kuin mikään mukaan olympialaji. Paula olympialaisi. Pino muodostuu kauniisti ja pikkuhiljaa. Ari tekee eristä ja aina vähän kerrallaan. Harri sen sijaan on päästänyt halkoon kaikki ensin ja Pinolta sitten kaikki heti perään. Ja Matti Raunio Matilla on vähän sama ajatus, eli ensin pilkotaan ja sitten katsotaan tätä Pinoa vähän jälkikäteen. Viisi minuuttia on kulunut 7 minuuttia jäljellä. Väliaplodit ja hurraa-huudot. 3 minuuttia jäljellä. Joo, se on tuolla työpilkki. 10 minuuttia on kulunut. Nyt on kiire. 2 minuuttia aikaa. Tuomaristo nyökyttelee. Melko rauhalliselta näyttää. Puolitoista minuuttia jäljellä. Puoli minuuttia jäljellä. Viimeiset kannustukset. Oikein loistavaa. Ja kohta lähtee. Muistakaa laskea yhdessä. 20 sekuntia jäljellä. Joo. Ja sitten 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Valtavat aplodit! Pistin merkille, että luottamus toimii ja kenenkään ei tarvitse juosta markkinapaikkaa ympäri. Valtavat aplodit ja huudot, tämä on kova suoritus. Tuomaristo lähtee työhönsä itsenään. Sen verran kysyn, että miltä näytti hakkaaminen. Matsin tehokastahan se oli ja turvallisen näköistä. Aivan totta. Turvallista ennen kaikkea.
siellä lähdetään mittailemaan ja arvioimaan kauneutta ja täältä huudellaan ja siellä mittaillaan. Niinhän se toimii. No niin, Ari, miltä näytti? Tai no, oikeastaan niitä tuntui hakkaaminen. Kyllä se 30 vuoden takainen muisto tuli kesätöistä mieleen aika vahvasti. Se on varmaan aivan totta. Tuntuuko susta siltä, että et ikinä enää sano asiakkaalle, että odota 3 minuuttia? Ei kyllä, siis oikeesti tää on tosi kivaa. Siis tää on tosi, ja oikeesti sellaiset tykkää sellaista pienestä masokismista ja itsensä kiusaamista, niin tää on hyvä kuntoilulaji ja samalla hyötyliikuntaa, mitä parhaimmista päästä. Ja metsä pysyy puhtaana, kun hoitaa roska puuttua pois. Se on aivan totta. Joo, ihan hauskalta se näyttikin, en sitä en kyllä epäile hetkeäkään. Mites Matti, miltä kirves tuntuu? Kirves oli oikein hyvä ja terävä, ei voi moittia. Joo, vuoksatakin kiusaa, mutta siitäkin selvitti. No näin varmasti kävi. Minkä takia Matista on vielä hiukan jäljellä? En mä tiedä, se on liian suuri mittayksikkö. Aika liian lyhyt. Aika liian lyhyt. Niin, aika on liian lyhyt. Se on totta, 12 minuuttia ei ole kauhean pitkä aika. Se ei kyllä edes hengästytä nyt yhtään. Tuntuu aika rauhalliselta. Ootko tullut hakanneeksi kesällä? No, enemmän lekan varressa. Ei ole kirvestä tullut käytetty. Selvä. Se on sitten vaan yleiskunto kuule. Ja sitten täällä on Harri. Sulla oli tossa kauhea turpovautti yhdessä vaiheessa. Tuo pinkka kasaatu tuolla. Ja kyllä mä sanoisin, että niinku 60% on ainakin kasassa. Miltä tuntui hakkaaminen? No, kyllä mä nyt tästä mieleni pahoitin, kun en ylärimaa tavoittanut. No niin, täällä on mielensä pahoittajia. Oliko tuo karvalakki hyvä vai huono ratkaisu? Ihan selkeästi oli hyvä. Pysy ajatukset koossa, ei karkailu. Katoin vaan kilpakumppaneet ja tein oman parhaan suorituksen. Niin, se estää, ettei näe naapuria, niin se auttaa kummasti. Se on varmaan totta ja karvaakin riittää. Ja mites Paula? Sulla oli aika kova tiimi täällä ja sit jäit vielä yksin tonne kärkeen. Aika haastava paikka, mutta saitko kannustusta? Voi pyhä salpaus, kiitos. Niin kuin huomaatte, niin mä keskityin tuohon pinon näytteiden asetteluun, kun mä huomasin, että nämä menee ihan toisessa väärässä nämä kilpakumppanit, mutta hauskaa oli. Ihan. Sitten täällä on Matti, Mäkiahon Matti, olet metsätalousinsinööri ja tässäkin nyt näit monenlaista suoritusta. Miltä tämä vuosi näyttää edellisten rinnalla? Tämä oli paljon tasaisempi kuin aikaisemmin. Melkein voi sanoa, että minkä pinon vaan minä voisin valita tuolla itsellä. Että minkä tahansa pinon ottaisit? No se on hyvä merkki. Mua harmittaa tässä, Matti, tässä sun pinossa tuo yksi halko. Kun kaikki muut on tasaisesti, mutta yksi halko puuttuu pinosta. Harvittaako se sinun itse? Ei, kun mä tein sen tahallani. No niin, aplodit sinne. Erilaisuus kunniaa. Antakaapa vielä yhdet valtavat aplodit suorituksille. Kaikki ovat voittajia tässä välissä ja nämä puut varmasti lähtee teille kotiin. Ja pystytte niistä nauttimaan. No niin, tuomaristo, tulkaapas lavalle. Noin, eli kaikki saavat kuitenkin jotain kotiin viemiseksi ja sitten voittajalle vähän enemmän. Ja toki tästä tulee myös sitten klapineuvostitteli, se on aika huomioarvoinen. Nyt ollaan siis päälavalla. Kyseessä on klapikilpailun finaalin tulokset. Eli kuka lunastaa itsellensä tittelin klapineuvos 2016. Tuomaristo on saanut tulokset ja kilpailijat odottavat jännittyneinä ja ovat arvostelleet myös omat pinonsa tässä ääneen, että ihan rehellistä avointa touhua. Annetaanpa heille aplodit ja aloitetaan tuomaristo osalta. Tämä oli tasaväkistä. Ensimmäinen Matti Mäkiaho. Ja toinen, Matti Raunio. Ja kolmas, Harri Olenius. Noin, sieltä löytyy
löytyy kova kolmikko. Tervetuloa vielä Klapineuvos 2016 lavalle onniteltavaksi. Eli voittajana Raunion Matti. Tervetuloa lavalle. Kyllähän se niin oli, että tempo oli tasainen ja suoritus oli loistava. Tuomaristo onnittelee lämpimästi. Palkinnot odottavat noutajansa teemateltassa. Onneksi olkoon, Matti. Miltä tuntuu? Kiitoksia. Tämä tuli yllätyksenä. Noi kilpakumppaneiden pinot oli mun mielestä oikein hyviä, että en huonoille hävinnyt ollenkaan. No se on aivan totta. Tässä oli siis haastajana Mäkiaho Matti ja sinä asuit lähimmäksi hänen suoritustaan. Sieltä tulee itse asiassa palkintoja enemmänkin ja muutkin kilpailijat, älkää vielä karatko. Kaikki tervetuloa tänne lavalle, kaikki kilpailijat. No niin, eli voittajana palkitaan Raunion Matti. Ja siis anteeksi, voittajana on Mäkiaho Matti, mutta koska hän on haastaja, niin voittaja on Raunion Matti tällä kerralla tässä kilpailussa. Ja ole hyvä, voit mennä hakemaan palkintosi, tuomaristot antaa ne teille mielellänne. Ja sitten toiseksi tuli tällä kertaa Harri Olenius. Valtavat aplodit ja palkinto tulee täältä. Mitalit kaulaan. Ja sitten kolmanneksi täältä palkitaan. Seuraavaksi enemmän pisteitä sai sitten, yritän täältä lukea, Ari Yrjölä. Ja sitten annetaan kaikille palkinnot ja valtavat aplodit. Kiitoksia osallistuneille, kiitoksia tuomaristolle ja kiitoksia haastajalle Matti Mäkiaholle. Ja eiköhän tästä lähdetä markkinahumuun liikenteeseen.